Moi vaan. Tässä nyt aamukahvia täällä. Tuolla valmistuu. Kunhan se nyt joskus valmistuisi sitten tännekin asti. Se vähän rupsuttaa tossa, että pitäis saada. Tässä on nyt tapahtunut tällaisia muutoksia, että toi tuli tohon ja niin kuin näette, niin sitten tohon tuli tollanen tarkkailupistekin, me voidaan kuunnella paremmin. Seutustudiossa joutuu istumaan täällä muuten, tai voi olla lattoman kunnon. Mikä täällä mietiskellään nyt, että mitä täällä tapahtuu ja missäkin tapahtuu ja näin. Täällä näköjään lähti tää taas pyörimään, mutta itse asiassa olikin ihan oikein, mikä siellä pyörii, mutta no, täytyy niitä sitten säätää. En tiedä, mitä tänään sitten enää tapahtuu. Rontti näköjään sai syötyä, penakin veti tuossa murkinaa turpaa ja kohta pitäisi lähteä varmaan pissillä käymään. Mä oon tullut siihen lopputulokseen, että elämän tarkoitus on A, keitä kahvit, vietä hellähetki, mene suihkuun, syötä koirat, paskanna koirat, vietä herkkähetki, käy suihkussa, keitä kahvia, nuku, tappele välillä vähän foppien kaa tuolla kylillä. Siinä ne on ne herkät hetket. Ja näin. Eli siinä on elämän tarkoitus. Ja tämän selvittämiseen on niin kuin mennyt noin 5 minuuttia. Että tällaista. Meillä on täällä videosessio menossa. Mitä siihen sanot? Mä oon selvittänyt nyt ihmisille elämän tarkoituksen. Elämän tarkoitus on niin kuin nukkua, herää, syötä koirat, käytä ne pihalla, vietä hellähetki, mene suihkuun, käy pihalla, keitä kahvit, vietä hellähetki, käy suihkussa, syötä koirat. Oikeesti, eikö se näin mene? Pitäisikö meidän tänään suunnitella jotain kehittävämpää? Mikä muuten on kehittävämpää? Mut nyt varmaan juodaan ne aamukahvit ja vietetään se herkkä hetki. Mut hengis ollaan, katsotaan jos tästä nyt vielä tänään tulisi jotain. Tässä on ollut kyllä yhtä sun toista, mutta kun ihan kaikkea ei voi kuvata ja laittaa teille tänne, niin sen takia ei ole tullut. Mutta oikein hyvää ja harrasta sunnuntai-päivää teille kaikille. Onks tänään sunnuntai? Kai se on sunnuntai. Hei hei!